Perustavalla on eri puolilla Suomea paikallisia yksikköjä. Tampereelta palvellaan Pirkanmaan ja Hämeen alueen rakentajia. Tänään tutustumme Tampereen yksikköön Juha-Matti Kedon ja Antti Korven seurassa. Lyhyen esittelyn jälkeen vierailemme parilla työmaalla. Ensin vähän suuremmassa rivitalokellarikohteessa ja sen jälkeen tavallisella omakotitalon työmaalla, jossa on sokkelin paljon meneillään. Moro! Moi! Ei, me tultiin vähän markkinoinnin kanssa tutustua tänne Tampereelle. Niin. No niin, se on kiva. Tervetuloa. Kiitos vaan. Minkälainen paikka tää Tampere oikein on? Tää Tampere on hyvä paikka. Joo. Ja teillä on ihan niin kohtuukokoinen yksikkö täällä perustuvalla. No joo, meillä on tällä hetkellä 8 asentajaparia täällä hommissa ja pari työnjohtajaa ja 3 suunnittelijaa ja tällä hetkellä on nyt 1 myyjä. Joo. Sitten maanassa vetäjänä. Ketä sitä palvellaan ja minkälaisia kohteita touhataan? No me siis palvellaan kuluttajia ja rakennusliikkeitä myöskin, niin, eli pien omakotitalokohteita tehdään paljon lukumääräisesti. Ja. Sitten tehdään aluehankkeita, rivitaloja muun muassa, jotain niin kuin paljon aluehankkeissa ja sitten jotakin kellarielementtihommia myös. Aivan. Ja sitten myös kerrostalojen paikallevaluantoroita ollaan tehty. Niin oikein tosi laajasti niin kuin pystytään palvelemaan niin kuin rakennushankkeissa. Kyllä pystytään, kyllä pystytään. Miten sitten sun mielestä, niin kuin, jos miettii, että miten me voidaan niin kuin ihan konkreettisesti auttaa rakentajia, jos hankesuunnittelija on se sitten omakotihanke tai sitten vähän isompi kerrostalohanke? No kyllä se niin kuin, on sen optimaalisen perustusratkaisun valinta. Joo. Niin kuin, tosi tärkeässä roolissa, että saadaan niin kuin siihen tontille ja maaston muotoihin ja pohjan kantavuuteen nähden, niin semmoinen kustannustehokas ratkaisu, millä päästään hyvään lopputulokseen. Aivan. Niin. Ja että mitä varhaisemmin meihin on yhteydessä, niin se varmaan auttaa sitten, että voidaan enemmän vaikuttaa. Kyllä se on näin, että aika hyvissä ajoin kannattaa olla liikkeellä. Joo. Ja eikö perustavalla noin keskimäärin pysytty hyvin aikataulussa, niin onko täällä Tampereella samat? No joo, kyllä me ollaan pyritty pitämään ne sovitut aikataulut, että pääsee sitten rakennusprosessissa kaikki seuraavat osapuolet jatkamaan omia hommia suunnitellussa aikataulussa, että se on pienrakentajille tärkeää ja sitten kun mennään vielä isompaan rakentamiseen, niin se vaan korostuu se, että niin kuin työt on tehty sovitussa aikaikkunassa, mutta sehän toki tarkoittaa sitä, että työmaalla täytyy olla silloin valmius, eli sorapedit tehty kunnolla ja riittävän leveinä ja nurkat merkattu, että me päästään se oma työmme tekemään sitten niin kuin sovitusti. Aivan, niin että kun kaikki huolehtii aikataulusta, niin mekin pysytään aikataulussa paremmin. Kyllä se näin, että jokainen hoitaa oman osuutensa kunnolla, niin silloin siitä tulee hyvä lopputulos oikeassa ajassa. Ja siinä tulee helposti turhia kustannuksia sitten ihan kaikille, jos alkaa niin kuin aikataulut valumaan. Tulee turhia kustannuksia, sitten se koko prosessi saattaa mennä niin kuin tosi hankalaksi. Niin kuin kyseisessä hankkeessa, että kun on kumminkin seuraavat työvaiheet aikataulutettu, niin kyllä se täytyisi silloin ne omat hommat hoitaa siinä sovitussa aikaikkunassa. Aivan. Miten sitten, jos mä olisin tänne rakentamassa tänne Tampereen omakotitaloa tai vapaa-ajan asuntoa, tai sitten jos olisi ihan isompikin hanke, niin olisiko sulla jotain vinkkejä, että miten kannattaa, mitä ottaa huomioon siinä? No kyllä, siinä on ensimmäinen asia, että nämä lupa-asioita lähdetään hoitamaan niin kuin riittävän hyvissä ajoin. Kaikki ne liitteen ja tarvittavine selvityksineen kyseisen kunnan rakennusvalvontaa, että saa sen rakennusluvan sitten ajallaansa, että se on kumminkin tahdittava tekijä koko hankkeessa. Hei, nyt oli vissiin pari kohdetta, mitä se voitaisiin katsoa työmaalla. No joo, meillä on tuossa on tosiaan nyt 2 tällaista rivitalokellaria tässä vuodeksessa, mihinkä me ollaan nämä paikallavalut tehty, niin voidaan toisessa käydä katsomassa sitä ja sitten jotakin ihan tavallista paikallavalua. Sokkelia myöskin. Okei, lähdetään sinne sitten. Selvä, mennään. Moro. Joo. No
No niin, tässä on tämä meidän yhden asiakkaan hanke. Joo. Taitaa olla 8 asunnon rivitalo kohde. Joo. Johon perustava toimitti nämä niin kuin anturat ja tämän kellarikerroksen elementit ja holvin suunniteltuna ja asennettuna paikalle. Okei. Onko tämä ihan peruskauraa teille vai onko tämä harvinaisempi kohde? No, tämähän on sillä lailla aika simppeli kohde, että kumminkin kohtuu selkeitä rakenteita ja niitä on tietysti jumpattu niin kuin myyntivaiheessa asiakkaan kanssa, että mikä on järkevä toteuttaa. Okei. Niitä me ollaan rakennesuunnittelulla ja vaikutettu niin kuin näihin rakenneratkaisuihin. Niin kuin... Kyllä, niin kuin myyntivaiheessa on jo vaikutettu, kyllä. Joo. Hierottu asiakkaan kanssa. Aivan. Tai meidän myyjään. Okei. Mutta ei siinä, tämä on niin kuin sinänsä niin kuin simppeliä perustavaraa kumminkin, että iso kohde, mutta siinähän on vaan paljon toistoa. Aivan. Ei se ole sen kummempaa. Niin. Kauan tämä asentaminen kesti kokonaisuutena? No, tämähän on semmoinen, tämä on varmaan pari viikkoa tässä niin kuin siitä, kun on anturan päältä lähdetty kiviä asentamaan. Niin joo. Pari viikon luokkaa, että täällä on niin kuin valut tehty. Entäs tuo anturan teko, oliko se iso homma? No joo, anturat, ja sitten tänne on tehty vähän tällaisia paikalla valusokkeleita valmiiksi. Näkyy tuolla jossain vaiheessa, niin se oli meiltä suurin piirtein sellainen viikon rykäsy. No niin, tässä on nyt ollaan täällä holvilla. Täällä on saumavalujen valmistelut menossa, eli ontelolaattojen saumoihin ja rengasterästyksien laittaminen ja aukonpielien muotittaminen ja raudotus. Ja tässä nyt näkyy oikeastaan aika hyvin tämä kellarin idea, että tuossa on tässä mun oikealla puolella niin maanpinta on niin kuin hyvin korkealla. Joo. Ja sitten taas tuolla vasemmalla puolella niin ollaan useita metriä alempana, joka tarkoittaa sitä, että silloin tämä kellariratkaisu on järkevä ratkaisu tällaiselle tontille, että saadaan tämä niin kuin asuintiloja ja muita tiloja tänne niin kuin kellarikerrokseen elementtirakenteella tehtyä. Sitten tähän tulee puurunko päälle talotoimittajalle sitten. Okei. Joo. On muuten hieno paikka. Oh, ei hullummat maisemat tästä. Tämä on vissiin niin tämmöinen perusomakotitalo työmaa. No joo, tämä on hyvin tyypillinen työmaa. Että tässä on omakotitalo ja autotalli samalle tontille tehdään. Aivan. Ja onko tämä, kauan tämä tekeminen kestää tämmöinen? No tässä tapauksessa meillä on asentajat aamulla tullut tänne työmaalle. Ne on tässä päivän mittaan muotittanut tämän talon ja tallin valmiiksi. Ja nyt iltapäivästä on valu sitten menossa. Okei. Okay. Se on ollut aika rivakka tahti. Ja huomenna puretaan. Huomenna puretaan sitten jo muotit. No. Muistakaa sitten, kun asennatte lattiaelementtiä. Elementin etureuna pitää olla se 180 milliä sokkeli ulkopinnasta. No niin, siinä on menossa nyt autotallin sokkelin pinnan teko. Laaserilla katsotaan korko oikeaksi. Tässä tapauksessa nyt hiertimellä käydään pinta läpi ja lopuksi sitten vielä linjarilla tasataan se suoraksi. Teekö te ei tarvii hampaa tirveessä hakata, kun sen kastelee? Ei. Kyllä se tulee ihan kohtalainen ilman vettäkin, mutta koetko, että tällä saadaan siistimpi pinta ja parempi, helpompi. No niin, hei. Siinä oli pari erityyppistä kohetta, vissiin vähän ääripäistä. No joo, ne oli kyllä ihan ääripäistä. Tuo oli tuommoinen ihan perus omakotitalokohde autotallilla ja sitten
kellarillinen rivitalo. Että aivan ääripäät kyllä. Niin kuin. Joo. Ja toinen oli yksityisen rakentaja ja toinen oli ammattirakentaja. Kyllä, näin on. Joo. Ei, mitäs terveisiä sulla olisi noille rakentajille nyt? No kyllä, terveiset on se, että kun rakentamista nyt suunnittelet ja mietit, oot vai ehkä tontin jo hankkinut, niin perustusasiassa kannattaa olla meihin mahdollisimman varhaisessa vaiheessa yhteyksissä. Eli puhelimella ja sähköpostilla saa tietenkin kiinni, mutta tietysti meillä on meidän nettisivulla ja sosiaalisen median kanavilla niin noita linkkejä, mistä voi suoraan laittaa tarjouspyynnön, joka on ehkä jopa paras vaihtoehto. Kyllä. Sieltä vaan yhteydenottoa tulemaan, niin saatte meiltä ammattilaisen myyjän tarvittaessa tontille käymään ja ruotimaan sopivimman perustusratkaisun. Kyllä, kiitos. Nämä lähti suoraan. No niin, kiitoksia.